Mikä on tämä? Mikä on tämä? Otetaan selvää. Näköjään tässä ei edes ole ääniä. Mitä voit olettaa 10 megabitin peliltä? Mikä on hän? Ja mulla näkyy hiirikin, saa odottakaa, jos mä korjaan sen. Noin, niin olemme takaisin. Nyt ei ehkä... Auto! Auto! Mitä sun ovelle käy? Onko se ihan kunnossa? Mikä helvetti sinä olet? Apua! Mörkö! Se on mörkö! Autsake! Se on minun ukkini haamu! Mikä? Tule tänne! Minä olen sinun isoisäsi! Näköjään mun isoisä pääsee puiden läpi. Tule tänne! Ota minut! Isoisä, ota minut! Mitä? Mitä sul tapahtuu? Onko se ihan kunnossa? Minä en tykkää vain buukata. Mitä helvettiä? Ei Jeesus. Mitä mun pitää tehdä? Talo. Tale. Mennä sinne. Mennään taleen. Minäkin tulen taloon. Odotatko minä pompin täältä? En minä odotan nyt sinua vittu jumalauta saatana homo. Ovi auki. Aijaa. Tuleeko... Iso isällä puukaa siellä pihalla. Mutta kun I like to get freaky with it. Jumalauta, mä tuun antamaan sulle köniin. Jumalauta, saatana perkele. Tää vittua oikeesti. Katsokaa kun minä pompin. Mä haluan keksejä. Jumalauta, iso isä. Sinun täytyy mennä. Sinä olet liian vanha tällaisen. Kyllä minä vielä ei osaa jorata, niin kuin vuonna 52. Katsokaa nyt, kun minä teen matoa. Jumalauta! Mene takaisin. Kyllä minä vielä osaan. Minulta lähtee. Katso nyt, kun minä punneran tässä. Vittu. Älä mene. Minä menen. Ei saa mennä, minä menen vittu. Minun koti. Ja näin tarinamme päättyy siihen, että isoisän haamu kuoli ja pomppi pihalla loppuelämänsä. Mitä se menee? Talokin on jo. Mihin, kuka on suunnitellut nämä seinät? Voisi rekkailla vielä vähän lisää, että jos täällä olisi jotain kiinnostavaa. Isoisän haamu jäi jonnekin taakse. Kyllä minä sinut vielä nappaan! Ei mitään. Tässä ei näytä olevan mitään muuta. No joo, tää oli vaan tämmönen nopea 10 megabitin peli, jonka mä halusin koittaa nauhoittaa. Oi, ajan hukkaa. No joo, tää oli tämmönen tällä kertaa. Se on moro.